Härintyskin näet, mut näet hyvä. Hei hei! Ai hei! Oliko se siinä? Joo. Mutti mä en ole hankkeessa. No niin. Okei, hyvä. Oho. Kostaa. Hei! Täällä on tällä iso varmaa. Täällä on ehtyvä luonnonvara tää. Hei, sit tänne. On kiva kähtö. Osta kesä. Ei oo. Nyt en tunnista. Okei. Okay. Jonne. Ja toiselle puolelle. Okei. Okay. Miksei tos ottanut luissa tuo viimeinen?